Kylän tulee. Joo, kirpi tulee. Vasemmalle. Vittu, sille puolen tarvii päästä kylään. Mä menen kylään. Tuo seuraavilla kopeilla. Sit sitä toista, katso sinne toiseen reunaan välillä. Taakse on päässyt. Joo. Vittu, takaa! Kalatte! Oi, sori. Se oli alakautta heittämät heittäydyt. Joo. Onneksi ei ollut 400 grammaa. Toi takareuna kusee! Kanaatti! Tulee lisää tuolta puskaan porukka.
hevonen perääntyy. Putos! Mis menee? Jaa, en osaa kyllä yhtään sanoa. Join tois puol. Ai tuolla. Hei, tohon tuli. Tosko! Onks se vielä siellä? En mä ihan varma. On vitsi. Aso! Vittu! Tässä olis haava. Vittu. Ai, ai. En mä nähny, mä ainakin.